No hei, niin tässä videossa esitellään kaikista uusimmat jouluvalot, mitä mulla on. Niin tässä on ulko-ovi ja matto. Ja matto, tuossa on sulakekaappi ja palohälytin. Tuossa on vaatenarikka ja kenkäpaikka. Tuossa on yksi taulu, mitä ei löytänyt vielä paikansa. Tuossa on säilytyskaappi vaatteille. Ja tässä on tällainen matto ja tässä on tällainen matto. Ja tässä on kylpyhuone, tää on tällainen. Tässä on pesuaineita, sähköhammasharja ja tossa on ikkuna ja tossa on suihku ja tossa on pesuallas ja tossa on pyyhkeet ja tossa on vessapaperi ja lämpöpatteri ja tossa on pari valoa tossa katos. Niin kun tää on se oleskelutila. Eli tossa on kaksi jouluvaloa, mitä mä oon laittanut. Ja tuossa ikkunassa on verhot ja jouluvalot ja tuossa on ne ryijyt, niin siinäkin on jouluvalot. Valot ja tuossa on yksi taulu ja tuossa on autojulisteita ja tuossa on sänky ja tuossa on säilytystilaa ja tuossa on jotakin tavaroita ja tuossa on vaatteita, mitä mä itse käytän, on tuossa sohvalla. Valla ja keittiö on tän näköinen, tuossa on jääkaappi, tuossa on keittolevy, tuossa on kahvinkeitti ja kaksi mikroa. Tuo valkoinen oli täällä valmiina, tuo hopea mun oma väline ja tää on tän näköinen. Ne, ja tässä on oleskelutila, eli siinä on läppäri, dakki, verkkosoitin, esivahvistin, päätevahvistin, PlayStation 1, telkkari, kaiuttimet, luetut kuulokkeet ja luetut kaiutin, että se on se kaiken paras tila. Tuossa on yhdet jouluvalot ja tuossa ikkunassa on jouluvalot ja tuossa on jouluvalot ja tuossa on toi taulu. Ja, että tää on niinku tän näköinen asunto tämä, että tässä on nämä kaikista uusimmat jouluvalot, että hyvää päivänjatkoa.